Jesso Amppurulaa. Mieletömän siisti marrasku, oli pakko tulla ulos kuvaamaan. Kattokaa vähän, aurinko paistaa. Ja 11 astetta ainakin oli äsken, voi olla vähän lämpimämpääkin. Marraskuu, meitä on niinku hellitty tämän syksyn kannalta ihan törkeästi. Lokakuu oli siisti, nyt alkaa olemaan niinku todella lämmin marraskuu, ehkä ennätykset taisi paukkua ja silleen. Mä oon tekemässä sitä Q&A:tä jossain vaiheessa ja siellä oli hyviä kysymyksiä. Yksi oli semmonen, mistä mä oon ajatellut muutenkin tehdä videon, on kritiikki. Miten minä kestän kritiikin? Ja tää on aika mielenkiintoinen juttu. Ja mä rupesin kelaamaan tätä asiaa silleen, mä tsiikasin ihan netistä ja pistin niinku, ja kritiikki, niin sieltä tuli sivistyssana kirja ja se tarkoittaa, että arvostelu, kommentointi, palaute, haukku, arviointi. Ja sitten kun katsoo niin kuin ihan kritiikkiä niin kuin ensimmäisenä, kun sä pistät, niin Wikipediassa ei tule kritiikki, vaan arvostelu. Luetaan vähän arvostelusta. Tää liittyy olennaisesti. Arvostelu, arviointi eli kritiikki. Kreikan sanasta gridein tarkoittaa erottaa, ratkaista. On arviointia, josta tarkoituksena on arvosteltavan asian arvon tutkiminen, pohtiminen ja määrittely. Kritiikki on siis luonteeltaan arvottavaa. Arvostelijan, arvioijan kritiikki on subjektiivinen analyysi arvosta. Arvioijaa kutsutaan kriitikoksi. Kriitikko kritisoi eli antaa oman arvionsa arvolle. Arvioija ottaa kantaa ja tulkitsee arvoa. Arvostelu on pohjimmiltaan sosiaalista toimintaa, kritiikki on kantaan ottava. Kritiikki on ihmisten ilmaisua toiselle ihmiselle tai asialle. Se voi olla yhteisön kollektiivista mielipidettä jotain muuta kohtaan. Kritiikki voi olla kielteistä, positiivista tai sen tarkoitus on kehittää arvoa. Kritiikillä voi myös vähätellä arvoa. Hyvän kritiikin perusajatus on mahdollisimman perusteellisen objektiivisuuden hakuisuus arvioituun asiaan. Kritiikille altistuneen kannan huomioon ottaen. Jep. Aihe, jota kritisoidaan, voi olla aineeton tai aineellinen. Kritiikki esiintyy kaikilla elämänaloilla. Kritiikkiä voidaan myös estää ja hallita. Monessa maassa kriittisyys on kielletty. Sitä voidaan estää tiedon julkaisua estämällä tai luomalla pelkoa kriittisen tiedon julkaisijoihin. Joo. Eli kritiikki on arvioimista. Ja nyt kun me katsotaan ne synonyymit ja siinä oli sitä ja näin, niin nyt kysymys oli se, että kestänkö minä kritiikkiä. Mä oon usein kuullut, että sä et kestä kritiikkiä. Ja mä oon oikeesti ihan törkeästi miettinyt tätä asiaa, koska kuka meistä sitten oikeesti kestää? Mä oon tehnyt joskus ihan sillä lailla, että joku on mua kritisoinut jostain asiasta, ei nyt pelkästään videoista, mutta ihan muista asioista mua on kritisoitu. Ja se on vähän niinku, se on sattunut mua ja silleen mua on niinku ärsyttänyt se tilanne. Niin tämä henkilö on kuitenkin ihan aiheellisesti kritisoinut ja näin, mutta sit kun mä en ole ihan varma, että koska kritiikkikin voidaan, niin kuin, jos et sä pidä jostain ihmisestä, niin sä herkemmin kritisoit sitä ihmistä, kenestä sä et tykkää. On helpompi kritisoida jotain sellaista ihmistä, josta sä et pidä. Niin sitten automaattisesti kaikki, mitä se tekee, on heti kritiikin alla ja se on heti negatiivisesti ensinnäkin. Ja jos tää ihminen tekee positiivista, niin se ignorataan sillä lailla. No, näitähän sattuu, näitä virheitä. Mut mieluummin sitten heti, jos tekee jotakin negatiivista, niin nostetaan ne esiin sieltä. Ikään kuin saadakseen tälle kaverille sitten ehkä, jos ajatellaan niin kuin positiivisesti, hei, näissä sä oot tehnyt taas negatiivisesti, Petra on näissä. Mutta sitten jos on tehnyt paremmin, niin ei ole tehnyt, niin kuin, anneta niistä sitten palautetta. No, kun mulla on tullut tällaisia tyyppejä, ketkä on mulle kritisoinut jostain asiasta, ja mikä on ollut aiheellinen, mutta kun mä en ollut aivan varma sen motivaatiosta, minkä takia se on tehnyt sen, niin kun mä oon joskus sitten pidemmän ajan päästä huomannut, että se kaveri toimii itse samalla lailla, mistä se minua kritisoi. Ja mä nostankin sen asian sitten esiin ja sanon, että hei, niin en mä montaa kertaa tehnyt, muutaman kerran. Niin huomannut, että ei se kaveri kestä sitä kritiikkiä yhtään sen paremmin. Ja se nostaa sitten niitä hirveä haloa äkkiä, että hei, äläs nyt tolla lailla rupee mulle. Elikkä on
hyvä erottaa se, että onko se kritiikki aiheellista, siis sillä lailla rakentavaa, siinä mielessä rakentavaa, että se pyrkii siihen, että tämä kaveri oikeasti parantaa niin kuin tätä juttua ja näin, vai onko se niin sanottua piilo? Tiedätte, mitä tarkoitan. Ja koska sitä hyvin paljon ilmenee, että se kritiikki on oikeasti semmoista vinoilua, se pistetään kritiikin piikkiin. Toinen, mikä on niitä kylvetään hirveästi, on sarkasmi. Pannaan veemäisyydet sarkasmin piikkiin. Kestät sä sarkasmia? Kuinka paljon sä kestät sarkasmia? Ja etkö sä ymmärrä sarkasmia? Nämä on vähän sellaisia juttuja. Mä kestän molempia niin kuin tiettyyn rajaan asti. Ja tietyltä tyypeiltä kestän enemmän, tietyltä tyypeiltä vähemmän. Elikkä tässäkin on vähän semmoinen vanha sanalasku, että jolle paljon on annettu, siltä paljon vaaditaan. Että jos joku on taas lusikalla saanut, niin ei sitä voi kauhealta vaatia. Ja tämmöiset tietyt tyyppien kritiikit, niin ne menee niin kuin toisesta korvasta ulos, toisesta sisään, toisesta ulos. Mutta toisten kritiikki taas voi olla semmoista, että hetkinen, sä kritiksoit koko ajan vaan negatiivisia asioita. Aina kun mä teen jonkun negatiivisen, sä et ikinä anna mitään niin kuin semmoista positiivista. Aina sä tartut niihin negatiivisiin juttuihin. Minkä viesti se antaa tästä ihmisestä itsessään, että hei, sä et ikinä kehu. Sä aina niinku lyttäät nää jutut, mutta sä et ikinä, eikö mä tee sit kuin paskaa? No sekin on tietysti totta, mutta ymmärrättekö mitä mä tarkoitan? Elikkä kyllä mä kestän. Mutta tää on niinku mielenkiintoinen. Mä toivoisin tästä näin niinku, kun ennen oli nää revideot, mutta niinku mietitään tätä kritiikin kestäminen, kuinka hyvin kestän kritiikkiä. Tämä on aika hyvä niin kuin ihan videon tekijöille. Ja kertokaa sinne kommentteihin, miten sä kestät kritiikkiä. Kestät sä sitä kritiikkiä? Esimerkiksi niin kuin ulkonäöstä, vaatteista, sun tyylistä, musamausta. Kestät sä kritiikkiä itse? Jos joku sanoo, että hei, että se bändi, mitä sä diggaat, niin se on oikeasti ihan surkea. Kuinka henkilökohtaisesti sä sen otat? Ja tällä lailla. Nämä on myös makuasioita, mutta ne on myös omalla tavalla kritiikin piiriin kuuluvia juttuja. Ja vai onko mä ainut, ketä kuvittelee sen, että kritiikkiin kätketään myös tämmöinen piilovinoilu? Tämä on mielenkiintoinen aihe. Kiitos tästä kysymyksestä. Kestän kritiikkiä ja mä toivon sitä kritiikkiä oikeasti. Mä toivoisin nykyään videon tekijänä enemmän sellaista, niin kuin, että hei, tässä sä voisit parantaa. Tähän sun kannattaisi panostaa. Teet tällä lailla, näin, sen sijaan, että sä painat dislikein heti tai tykkään. Että se olisi niin kuin ihan jees, että vähän niin kuin kertoo, että mihin suuntaan mun niin kuin videot nyt onks nää niin kuin mistään kotoisin. Silleen, niin kuin, että just tämmöistä palautetta ja tällä lailla. Ja kritiikki on niin kuin välttämätöntä ja mun mielestä sananvapaus on hyvä ja näin. Ja sananvapauden piikkiinhan myös laitetaan kritiikkiä aika paljon. Että niin, minulla on oikeus sanoa niin kuin sananvapaus. Mutta harvemmin nämä ihmiset itse kestää sit yhtään, niin kun, että se sananvapaus loppuu siihen ja kritiikki loppuu siihen, kun ollaan eri mieltä näiden kanssa, jotka yleisimmin kritisoi. Ketkä sitten yleisimmin kritisoi? Niin, en ota kantaa. Hyvä kysymys. Erittäin hyvä kysymys. Kritisoikaa tämä video. Pistäkää 1-5, niin kuin, no, niin kuin 5/5, 1 tai sillä lailla. Antakaa tästä arvosana. Kiitos. Moi! Vielä yksi, mistä voisi kritiikkiä pyytää, on tämä mun parta. Miltä tämä näyttää? Ja Tysoni. Piti laittaa se nälkäpeli, mutta eihän sitä mitään tullut. Ei sitä tullut mitään, mä räpelsin sen kanssa. Mutta en ainakaan jättänyt tämän näköiseksi. Vaan leikkasin noin pois. Nyt ei kyllä tuu viikseen, se on kyllä niin nähty. Mut kritiikkiä tästä ja muutenkin. Moi!